Mä oon Ronja ja mä oon ollut Clipsissä kohta 12 vuotta. Moikka, mä oon Nora. Mä oon noin 3 vuotta ollut Clipsissä töissä. Mä teen täällä kampaajana ja myös vuorovastaavan tehtäviä. Mä oon aloittanut täällä aikoinaan opiskelujen jälkeen kampaajana ja siitä sitten edennyt vuorovastaavaksi ja nyt sitten jo 3 vuotta liikevastaavana. Clips toimii 7 eri kaupungissa. Lahdessa, Helsingissä, Hyvinkäällä, Hämeenlinnassa Seinäjoella, Turussa. ja täällä Vantaalla Myyrmannissa. Meillä on käytössä provisiopalkkaus, jolla sä voit tienata jopa 30% enemmän kuin hiusalalla keskimäärin. Meillä sä voit kerryttää itsellesi vuosivapaita, eli lisää vapaa-aikaa, jolloin sä voit hyödyntää meidän virikeseteleitä, joita meidän henkilökuntamme saa oman hyvinvointinsa edistämiseen. Henkilökuntamme hyvinvointi on meillä ykkösasia, jonka jälkeen tulee asiakastyytyväisyys. Kaikki muu hyvä on näiden 2 hyvin hoidetun asian seurausta. Mä tykkään olla täällä sen takia, että täällä on ihan huipputyöporukka ja hyvin lämmin ja hyvä yhteishenki. Täällä on ihanat työkaverit. On mahdollisuus edetä vuorovastaavaksi tai jopa liikevastaavaksi. Meillä on tosi hyvä bonusjärjestelmä, sen lisäksi terveydenhuolto sekä kulttuuri- ja liikuntasetelit. Clipsillä parasta on se, että sä et ole ikinä yksin ja täällä sulla on aina tuki ja turva. Reilut pomot ja ihanat työkaverit. Säännölliset koulutukset 4 kertaa vuodessa. Palkka, joka motivoi. Joten sinä, hiusalan ammattilainen, olet enemmän kuin tervetullut meidän porukkaamme. Lähetä sähköpostia, soita liikkeeseen tai tule jopa käymään. Meidän liikevastaavillamme on aina aikaa sinulle. Nähdään Clipsissä. Nähdään Clipsissä!